Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me vietetään vappua. No meillä päin vappu lähtee perinteisesti käyntiin tälle, että pitää ensin vähän tehdä töitä. Ja tää Grantsille muuten pitää olla silloin, kun sitä käytetään, niin vaakatasossa. Siinä Grantsille videolla nimittäin, niin mulla oli pystyssä se. Tänään grillataan ja tänään ajetaan mopoilla. Haluatko mennä mopoilee? Joo. Hyvä. Ramppu! Missä oot? Tule! Haluatko ajaa mopolla? Joo. Mene ajaa. Päivän luontoääni. Mä lähden kans ulkoiluttaa Hondaa heti, kun nää vanhemman velvollisuudet on hoidettu. Irkku on töissä siis tänään ja mä oon lasten kanssa himassa tässä. Ei taas toimittaa sytyti. Mutta kyllä se laitetaan vörkkimään. Mä en tajua, mikä tän rikkoo joka talvi. Ja kyllä tää on aiemmin tullut kuntoon sillä, että otetaan tosta noin ja uusi batteri ja vetoja. Ei lähe. Ei jakas. Että ikinä arvaa, miten tää alkaa toimii. Sillain että. Laitan tähän sormet. Perse, tää on yllättävän äkäinen. Mä luulen, että täällä on jotakin patoutumia meikää kohtaan. Ja kyllähän täällä alkaa jo niinku piirilevy on poikki siellä. Ja... Mut jospa se vielä tämän kesän menis tämä. Ja noin! Vielä se 8 vuotta vanha Roual Gourmetti palvelee. Eko sitten? Juu! Ai että, kesän ekat grillailut. Kyllä se tekee poikaa. Vaikka nyt ei ole kyllä mitään muuta kuin ihan perus. Peruseväästä. Ja kyllä tää alkaa tiensä päässä olla. Nyt mä muistinkin, että tää ei toiminut viime kesänäkään tämä eka poltti. Eli tässä on vaan nää kolme käytössä. Jaa! Onko se kotari kevyt työntää mäessä? On! Mitä kävi? Aha, annas mä laitan sen tulille. Me vaan. Ja onko se Honda kevyt työntää mäessä? Ei. Laita se bensaana takaisin ala-asentoon. Ja kato, onko sillä bensaa. Jet Buller! Oliko hyvää? Ajatte, se on kiva, kun on lapsilla kivaa. Ja... On se vaan mahtava rillata. Sinne tulee vähän isompi terassi tuonne puolelle, niin... Tää on niin säälittävän kokoinen tää meidän OG-terassi. Täällä veti ukko kylelleen. Tuliko jälki? Mitä sä oikein kikkailit siinä, että sä kaaduit? Häh? Kikkailit kai? Aha. Ota rauhassa, poika. No niin, siellä on rälläkkä.
viikonloppuna, kun niin. mä kaaduin, niin mä aloin täyttä potkua vaan niinku itkemään. Aa, eikö sä nyt itke täyttä potkua? Jaa. Täh? Jaa, aina välillä on. Niin, jos se tulee liian ulos sieltä. Se osuu tohon. Pistähän videon kommenttia, joko sinä oot grillannut. Mulla oli nyt ekat grillailut ja en todellakaan muistanut, että Wilhelmin chilisulatejuusto makkara on näin hyvää. Muistitteko te, että grillimakkara on näin hyvää? Ei, en ole riittää, kun sun riittää. Joo, vappuna kuuluu syyä ja juua mun mielestä. Niin tuota... Nyt kun ootellaan, että Irkku tulee ja eihän sitä nyt koko ajan syyä, niin... Pakko välillä vähän kuluttaakin, niin... Mä pakka nääpäsen tuohon pikkusen terasirunkua. Pikana olet unohtu, mä en saa tuota seinän puolesta tartuntaa nyt tehtyä, mutta... Kyllä tässä pääsee puuhastelemaan kuitenkin. Eilen kato Jaska ja Joonan kanssa. Värkättiin, tehtiin nää perustukset tänne. Mut joo, vähän kasaan vielä tuota runkoa tuohon ja... Sit vois lähteä vaikka Hondaa vähän ulkoiluttaa ja... Tässä nyt oikeestaan, niin... Voisi tehdä joku ilta tämän rungon valmiiksi. Sitten mutteri tähän. Tuossa mutterin poisto. Menee tuota sadevesiviemäriin. Ja tuota, sitten jos jätkät pääsee joku ilta kaveriksi, niin tuota, eihän se ole kuin yksi ilta, niin se on lauotettu tuo teransi siitä. Inflaatio iskee munkkipussiin. Eikä on... Kerran käynnistänyt Honda tälle kesälle. Ja yksi shorts-video kuvattiin, mutta nyt lähdetään kesyttää vähän Hondaa. Joo, katsotaan mitä se Irkku touhua sille välin tulla sisälle. Niin tämmösiä minimunkkeja. Onks nää nyt valmiita? Saako ottaa makutestiä? Mä en oo vielä tänä vappuna syönyt yhtäkään munkkia. Mä oon syönyt 5 munkkia. En oo ku 4. Saanko mä 11? Tää on parhaalla auki. On paljon päällä. Vitsikö on vehkeitä pihaa täällä? Aha. Montako vaihetta te olette pistänyt tähän päälle? 0. Kai. Siellä. Pääseekö minimies tänne?
Meidän rompu on hapoilla tuolla. Juu, oli maanomistaja tuossa töissä, niin sanotaan tuonne tulee yksi mettä. Tai tommonen parempi tie, että siinä ei saa sitten ajaa, mutta muuten saa ajaa missä kohti vaan linjalla, niin se on oikeastaan hyvä tänään. Joku kerta, kun kuvataan mobiilivideo, niin pystytään etsiä, että saataisiko hyppyrimestaa ja muuta tänne. Saa nuoremmat peijonit jatkaa se. Peijonin pojat, että se on raskasta puuhaa tämä. Minä tajan jatkaa vähän tuota transia. Jaha, ja munkkia. Muistakaa ihmiset vappuna syö munkkia. Kyllä se vaan vappu on mahtava päivä vuodesta. Joo, vappumeihemit. Kyllä se pitää seuraavaksi käydä tulla kaseella. Kaseella pikku lenkkiä. Romppu näköjään keksinyt uusia reittejä siellä mukamassa vähän hyppää. Se ei näe mua. No niin, lähdetäänpä sitten kahtomaan tuohon läheiselle järvelle, että olisiko se sulanut jo. Vähän kase offroadia. Ui. Ei se paljon tommonen kallion tönkäri kaseella tunnu. Tullaan komiasti mustaa putkesta ja uusi penkki on tilattu. Tää ihan perseestä tää nykyinen. Vinkkuja kitisee ja natisee ja lykyttää ja kaikkia mahdollista. Sinnehän pääsis kalastamaan, peijakas. Peijoni. Katohan. Ja sitten ne on muutkin järvet on sulana. Ai että, kohta pääsee kalalle. Tai siis pääsee jo heti, mutta pitäisköhän sitä ennen käydä pisuun. Kerran on tälle puolelle käynyt, mutta se on vähän kuitenkin vielä sillä lailla, että se tietää, ettei sitä tuu kalaa ollenkaan. En tiedä ketkä muistaa, kun olin tuolla jumissa tuolla ruuseiskalla. Me syötiin viime vappuna. En mä tiedä, kun tää oli eri ohje. Sitä ohjetta ei enää ole. Tää on aika hyvää. Vai on hyvää? Mä voin nyt tehdä tää. No on.
Kiitos. No joo, semmonen vappu meillä ja ei kai tässä sähkösaunan lämmityksen ja huomenna töitä. Mä olisin tästä aiheesta kuvannut vähän teille videota jo nytten tälle, mutta minä teen tästä erikseen videon, koska se on niin oikeastaan parempi ja sitten minä tein tähän, tein jo systeemiä. Mutta ei tää yletä tää laippa sellaisen mun ohjurin kanssa. Se on muuten hauska, kun se videolla näyttää, että se ylettää, mutta ei yletä. Kiitos, kun katsoit tän videon ja palataan seuraavassa. Se on moro.